Oikein hyvää perjantaita ja tervetuloa Kaupunki TV:n suoraan lähetykseen. Tänään me keskustellaan televisiotuotannoista ja varsinkin TV-ohjelman teosta ja käsikirjoittamisesta. Ja vieraiksi olemme tähän keskusteluun saaneet Petja Peltomaan ja Gogi Mavrumikaaliksen. Oikein lämpimästi tervetuloa teille. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Tunnetteko muuten toisenne entuudestaan? No, ei oikeastaan. Ei olla tavattu. Tuttu on nimi ja on nähnyt kaiken maailman tuotantoja, mutta ei olla ikinä oikeastaan tehty yhteistyötä eikä tavattu kunnolla. Hauska tavata. Kuin myös. No kohta te tiedätte jotain toisista. Me jo tiedetään teistä jotain. Arvatkaa, mikä se voisi olla. Oh-oh. Mitä yhteistä teillä on? Muuta kuin tämä ala. Niin. Pelaat sä squashia? En tiedä. Kiinnostus sisältöön. Niin, toki. Ei tiedetä. Te olette molemmat käynyt kansanopiston. Aivan. Gogihan on käynyt Laajasalossa täällä meillä ja sä oot käynyt Voijomaa-opiston. Kyllä. Mitä sä tykkäsit, Gogi, tästä Laajasalo 9. kuukaudesta, kun sä opiskelit täällä? Mä tykkäsin suunnattoman paljon. Ja mä tykkäsin nimenomaan siitä, että täällä alusta saakka alettiin heti tekemään. Ja sitten tää oli kuitenkin niinku intensiivisesti silleen, että sit kun tää oli ohi, niin oli se olo, että on avaimet jollain tavoin jo ehkä tähän alaan. Että tämä oli todella tehokas ja hyvä, ja mä tykkään siitä, että on tehokkuutta. Joo. Millaisia muistoja sulla on kansanopistovuodesta, Petja? No musta piti tulla valokuvaa, ja mä olin valokuvaus- ja videolinjalla. Elettiin 90-luvun alkupuolta, ja kävi niin, että kun ei ollut vielä digikuvausta, niin siis pimiössä niitä litkuja, kemialitkuja siellä, niin mä allergisoiduin niille. Ja siinä meni sitten se urahaave. Just. Mut sit mä niinku lähin suuntautuunkin kohti sisältöä sen jälkeen. Joo. No mitä teille tänä syksynä nyt kuuluu? No aloita sä. No mulle kuuluu suora live-lähetys joka lauantaina 10 viikkoa putkeen ja sinne väliin vielä ripoteltuna 3 ekstra lähetystä, niin mä elän kyllä niinku sen rytmin mukaisesti, että kun mä siitä toivun ehkä maanantaina, niin pari päivää siinä mennä ja sitten aletaan taas menee kohti seuraavaa. Et se on tavallaan semmoinen niinku putki, johon sukelletaan ja tullaan marraskuussa ulos ja mietitään, että missäs mä oon ollut ja mitä maailmassa tapahtuu. Hektistä. Hyvin hektistä, hyvin innostavaa, intensiivistä, mukaansa tempaavaa ja sillä tavalla myös raskasta, että se jatkuva niin kuin innostuminen ja keskittyminen, niin se vie veronsa. Sitten marraskuussa on kyllä niin kuin valmis talviunille. Mulla on videokuvauksia siis tähän Gogin kantabaarin uuteen kauteen ja sitä me niin kuin grindataan ja sitten sen kyljessä ja loppuun kohde ja sitten sen jälkeen niin alkaa tällainen niin kuin iso somemarkkinointi meillä. Niin se vaatii myös muuta sitä, että sit me klipataan siitä ohjelmasta hirveästi osioita ja tehdään siitä niin kuin kiinnostavaa sinne somen puolelle, joka ohjaisi toivon mukaan katsomaan tietenkin sitä ohjelmaa itse Yle Areenaa. Mitä tarkoittaa grindata? Niin kuin siis vääntää. Tiedätkö, hirveästi niin kuin tehdään töitä sen eteen. Naputtaa. Nakutellaan. Okei. Voi katsoa Ylöjärveltä. Joo, mä yritän aktiivisesti vähentää lainasanoja, koska se ei ole hauskaa mun mielestä. Oletko muuten Helsingistä koki alun perin? On Helsingistä. Isä on toki kreikkalainen, isä puhuu mulle aina, tai on puhunut aina englantia. Joo. Joten sieltä mulla on niinku hyvä syy puhua vähän sitä englantia sinne. Mutta mä pyrin siihen, että mä vähennän, koska se on välin vähän raskasta. Ja tässäkin huomataan, että te olette monipuolisia TV-alan ammattilaisia. Just sen takia me haluttiin teidät vieraaksi, että me opitaan teiltä. Ja voitaisko me nähdä vähän meidän vieraiden teoslistaa? Mitä kaikkea te olette uranne varrella saaneet aikaiseksi? Jos saadaan ruudun. Mä veikkaan, että toisella on hieman pidempi lista kuin toisella, mutta katsotaan. No ei se nyt ihan kuin lista. Siellä. Mä oon vähän vanhempi kuin sä. Mulla on vielä muutama vuosi. Niin. Mulla olisi Gogille yksi kysymys. Sulla on on katsonut tätä paskaa iltaa ja paskaa aamua, niin miten sä oot saanut Ylelle tällaisen formaatin läpi? Tämähän on niinku aika yksinkertainen idea, mutta miten sä oot saanut sen niinku läpi? No me alettiin oikeastaan kehittelemään tuottajan kanssa ja se tuottaja oli enemmän mulle, niinku, mitä sä haluaisit tehdä. Ja sitten mä mietin, että mä haluaisin tehdä niinku tällaista nykyaikaista radioa, mutta niinku videolla, mikä se on se alusta ja missä sitä voisi tehdä. Ja mä itse tykkään Instagramin ominaisuuksista, niin me alettiin Instagramia vaan tekemään tällaista kokeilua aluksi. Ja se oli Gogin paska aamu silloin, että se oli 8-9, että mä oon niinku ihmisten mukana livenä, kun ne on julkisissa kulkuneuvoista menossa töihin tai tekemään aamiaista, että se oli se pointti. Ja sitä kautta sitten mä alettiin tekemään ja se sana
paska, niin se vaan tuli, koska mä olin, mikä tämän nimeksi tulee, ja sit se on vaan jotain paskaa. Niin. Ja sitten mä olin, niin kuin, ei se ole niin paha kirosana, että kyllä kai se menee läpi. Niin. Ja niin. Ylellä välillä ei siellä niin kuin välttämättä, tämä on nyt vähän tylyä, mutta... Sano vaan, jännittää. Ei kysytä lupaa, pyydetä anteeksi, jos on joku tällainen, niin kuin pienempi tällainen, jos me tiedetään, että tämä on vähän harmitonta, niin. Että tämä ei oikeasti ole niin vakava juttu, niin sitten me ollaan vaan, niin kuin, no, mennään vaan tällä nimellä, tiedätkö? Ja sitten se, miten ne, itse ne videot lähti siitä niin kuin viralliksi, niin se oli ihan täys vahinko. Et mähän tein vaan sitä liveä, ja sitten että miten me markkinoidaan tätä liveä, että mä klippaan sitten sellaisen osan, missä mua ärsyttää mun vaimon salaatin kuivaaja, kun se on ärsyttävä kapiste mun mielestä. Ja sitten mä tein siitä sellaisen videoklipin vaan, ja sitten se vahingossa vaan räjähti. En mä niinku tajuttu, että mikä siinä on. Ja sitten me oltiin, että hitto, että nämä live-luvut on ihan kököt verrattuna tähän klipin lukuihin. Niin. Ja sitä kautta me tajuttiin, että okei, nyt ruvetaan tekemään näitä klippejä. Joo. Tuolla listalla näkyy Petjan tuotantoa, esimerkiksi näitä draamasarjoja. Siellä on Palkittu Kimmo. Kultaisen Velan käsikirjoitus, eikö vaan? Mm, Tommi Liskin kanssa korjaan. Joo. Ja sitten Syke, eikö vaan ole sulle joo, on. Kovin tärkeä ja läheinen, mitä mä olen ymmärtänyt? No joo, siis tavallaan kun mä alalle tulin aikoinaan 2000-luvun alussa, niin mun suurin haave oli tehdä Suomeen sairaalasarja. Sekin tavallaan itse asiassa linkittyy tähän allergisoitumiseen sillä tavalla, että mulla oli lapsena astma ja mä olin tosi paljon sairaalassa ja mä dikkasin ihan hirveästi sairaanhoitajista. Ne oli musta tosi kivoja. Ja sit mä niin kuin jotenkin, kun mä tulin alalle, että vitsi kun olisi niin kuin tämmönen teho-osastotyyppinen sairaalasarja Suomessa. Mulle naurettiin, juu ei tuu. 2000-luvun alun Suomi oli vähän eri kuin tänä päivänä. Meillä tehtiin ehkä 4 sarjaa vuodessa ja katsojaluvut oli tosi pieniä. No, sitten siis käsittämätöntä universumi vastaa, kun tarpeeksi toivoo ja joskus oikealla, on oikeassa paikassa oikealla hetkellä. Ja sitä tarjottiin mulle sitä mahdollisuutta. Ja mulla oli hyvin selvää alusta asti, että sairaanhoitajat pääosaan. Ja todella rakastin sitä tehdä, mutta sitten jossain vaiheessa alkoi tuntua, kun oli ollut siinä ties kuinka monta vuotta, että en mä tästä eläkevirkaa itselleni halua. Ja nyt tuntuu silleen, että sitä kyllä saisi tehdä ihan niin pitkään kuin haluaisi, mutta mä hyppäsin siitä pois. Ekan kerran 2000. Mä oon hypännyt siitä monta kertaa pois, mutta sitten tulee aina joku uusi, että hei, tää siirtyykin neloselle käynnistä. Muuta tää päivittäissarjaksi. Hei, me tehdään leffa. Niin. Lähde tekeen. Et tuntuu, että se niinku muuttaa muotonsa, mutta siihen se perustuu, että se on niin rakastettu, saanko että sitä halutaan lisää. Saanko mä kysyä, kun siinä on niin paljon kuitenkin sitä niinku sairaalakieltä ja sitä niinku termistöä ja sitä, että miten ne asiat oikeasti niinku tuntuu realistiselta, niin onko teillä mukana käsikirjoittamassa joku ammattilääkäri, yleislääkäri on. Tai jotain? Joo, on. Eli se koko homma lähti siitä, että haluttiin tehdä realistinen ja siihen ihan ensimmäisenä etittiin niin kuin lääkäreitä mukaan. Mukaan auttaan siinä kirjoittamisessa ja siitä asti on pidetty huolta, että koko ajan käsikirjoituksia kirjoittaessa on mukana lääkäri ideoimassa, kommentoimassa. Kuvauksissa on kokenut hoitaja koko ajan valvomassa, kaikki menee oikein. Sitten siellä jälkitöissä, joka on mun lempivaihe siellä lopputöissä, niin vielä sielläkin lääkäri katsoo, vahtii, että siellä monitoreissa lukee oikeat lukemat. Eikä käy niin kuin esimerkiksi sykkeen ekassa jaksossa, että jos mä nyt oikein muistan, että siellä yhdessä kuvassa joku, me oltiin niin puhuttu, että tämä on tosi realistinen. Ja sitten siellä oli siis monitorissa luki joku ihan päin helvettiä, oli se lukema silleen, että kuolleella ihmisellä siellä niin kuin tikittää verenpaineet taivaissa. Että se oli tosi noloa ja sitä ei ole tapahtunut enää ikinä. Hei, mua kiinnostaa, kun sä oot valmistunut tuottajaksi taideteollisesta korkeakoulusta, niin mikä on ollut sun tie käsikirjoittamisen maailmaan? No se oli sellainen, että mä hakeuduin sinne opiskelemaan tuottamista, kun mä en ihan ollut varma, että mikä musta nyt tulisi sit isona. Ja jotenkin mä sen tuottamisen sitten valitsin, kun en muustakaan tiennyt. Ja aika nopeasti siellä koulussa niin mä oivalsin, että kirjoittaminen on mun juttu. Mä niin kuin löysin sen siellä. Mä suuntasin määrätietoisesti sitä kohti, mutta en saanut vaihtaa sitä niin, että olisin valmistunut käsikirjoittajaksi. Sinänsä mä oon jälkeenpäin ajatellut, että siitä on ollut mulle hyötyä. Joo. Mä oon ne tuotannon kurssit käynyt. Ja sitten tietyllä tavalla se, että mä voin aina sanoa, että mulla on tuottajan koulutus. Se on tuottaja, että jengi pitää mua ehkä vähän osaavampana, vaikka ei ole mitään merkitystä. Mutta mut otetaan vähän vakavammin. Joo. Sullakin koki on tuolla netissä nähtävillä aika monia ammattinimikkeitä. Minkä sä ilmoitat
verottajalle viralliseksi ammatikseksi? No kai se verottajalle on hyvä ilmoittaa toimittaja, Yleisradio, niin se on niin kuin okei, tämä jätkää klaarattu. Niin se on, no miten sä oot päätynyt tähän Yleisradion toimittajaksi nyt sitten? Minkälainen sun polku tähän pisteeseen on? Kun mä kävin tämän opiston, niin täältähän mennään aina työharjoitteluun. Mä menin Ilta-lehdelle, ILTV, sinne videopuolelle. Ja sitten me sain sieltä työn, kesätyö eka ja sitten ihan vakituinen. Ja sitten me tehtiin sitä yhdessä mun koulukaverin kanssa, joka oli samalta kurssilta. Ja sitten Yle Kioski, Ylellä alkoi tällainen uusi nuorisopuoli, Yle Kioski, ja ne etti sinne graafikkoa, AD-ta. Ja sitten mä olin, että nyt mä haluaisin jotain uutta elämää taas, ja katsotaan mun markkina-arvo. Mulla on kuitenkin animaattorin koulutus ja grafiikkaa osaan tehdä, niin katsotaan mun markkina-arvo tälle, että jos mä haen sinne Yle Kioski. Ja sitten mä hain ja sitten musta tulikin Yle Kioskin AD. Ja mä olinhan se, joka teki kaikki visuaaliset elementit. En mä esiintynyt yhtään, että mä vaan tein niitä graffoja. Mutta sitten siellä alkoi uudistumaan niiden se televisiopuoli ja ne halusi uutta ohjelmaa. Ja mä olin, että kun mä haluaisin niin esiintyä, mä haluaisin niin olla jotenkin vähän edes kamera edessä. Niin mä tein vapaa-ajalla sitten viikonloppuna oman semmoisen pilotin. Se yhteen osioon vaan, mitä voisi olla siinä uudessa ohjelmassa. Ja mä esitin sen vähän nolona tuottajille, että no tässä on iPad, että mä nyt tein tämmöisen. Ja sitten ne tykkäsi hirveästi siitä, sanoi, että koki sä oot aika yllättävän luonnollinen kamera edessä, että ootko harkinnut näitä töitä? Mä sanoin, no olen harkinnut. Ja sitten sitä kautta sit yhtäkkiä se vaan muuttui siihen, että mä ajoin autoa ja haastelin vieraita, että siitä tulikin vaan kokonaan mun juontama ohjelma. Ja mä muistan, mulla on videolla semmoinen klippi, missä mä kävelen kotiin Yleltä ja mä oon silleen, että tää on iso päivä nyt, että mulle tarjottiin kokonaista ohjelmaa ja mä oon AD. Että nyt jotain tapahtuu mun elämässä. Ja mulla on se videopätkä, kun mä sanoin sen itselleni. Mutta toki on niinku jotenkin osoitus siitä, että harvoin niinku kukaan sua ihan kotoa hakee, vaan että vapaa-ajalla ilmaiseksi tavallaan ne työnäytöt. Niin. Kyllä täytyy jollakin tavalla jotain tehdä eteen, että intohimolla pääsee. Vaan, että kun ne vaan näkis jotenkin. Niin. Kyllä. Millaisista ohjelmista, viihdeohjelmista te pidätte? Mikä tekee hyvä viihdeohjelma? Mä rakastan Tanssii tähtien kanssa ohjelmaa. Haluaisitko itse siihen joskus? En, mutta mä haluaisin keksiä kilpailevan vähintään yhtä hyvän, mutta en ole keksinyt tanssiohjelman. Musta se on, siinä on mahtavat elementit. Kyllä. Entäs Kogi? Esitetään vähän, mikä tekee hyvän viihdeohjelma? Vähän erilainen kysymys. Laatu ja nimenomaan käsikirjoittamiseen. Ja toki ohjaamiseen. Nyt mä seuraan sitä House of Dragonia. Se on ihan hyvä. Ei ole ihan niin hyvä kuin alkuperäinen Game of Thrones. Mutta mä rakastan jännitystä, mä rakastan yllätyksiä. Ja siis mä rakastan sitä, että mä nousen sen jakson jälkeen. On vaan niin kuin, fuck, kelle mä puhun tästä? Mä haluan puhua jollekin tästä jaksosta, että tässä oli niin paljon siistejä juttuja. Niin se on niin kuin, että mä saan jotkut kiksit. Me kävimme helsinkiläisiltä kyselemässä, mitä he katsovat. Minkälaisista viihdeohjelmista he pitävät. Käydään katsomassa se kalluppi nyt seuraavaksi. Mitä suomalaisia viihdeohjelmia katsot? No nyt viime aikoina mä oon kattonut Selviytyjät Suomea. Ja Vain elämää. Sitä Elämäni biisiä mä katsoin muutaman kerran ja sit mä katsoin, kun tossa, olikohan se kevätkaudella, tuli Kummelista uusia jaksoja. Ehkä tämä Elämäni biisi on sellainen. No mikä sit sun mielestä tekee hyvän viihdeohjelman? No hyvä viihdeohjelma on semmonen, että siinä saa nauraa ensinnäkin ja ei tarvi hirveästi vaivata päätänsä, kun työssä joutuu jatkuvasti vaivaamaan päätä ja ajattelee asioita, joita ei välttämättä niin kauhean hyvin osaa eikä ymmärrä. No mä tykkään musiikkiohjelmista ja semmoiset, missä on henkilöhahmoja, esimerkiksi Vain elämää siksi, että siinä kerrotaan niiden ihmisten niin kuin elämästä ja minkälaisia ne on oikeasti, mitä ei ehkä lehistä lukemalla saa sitä samaa käsitystä. Ainakin semmoinen hyvä juoni ja käsikirjoitus, että se on niin kuin mukaansa tempaavaa ja jaksa katsoa. Semmoinen, että sitä voi katsoa koko perhe, myös pienemmät. Ja sitten siinä on joku juju. Elämäni biisi on tämän hetken suosituin suomalainen viihdeohjelma, niin mitä mieltä sä oot siitä ohjelmasta? No ihan ok. Siis onhan se silleen niin kuin koskettava ohjelma. Tunteita herättävä. En ole koskaan kuullutkaan. Mä oon sitä mieltä, että Katja Stoll on tosi, tosi hyvä vetäjä ja siinä on, niinku,
sillä leikkaa niin kuin tilanteessa kuin tilanteessa, no just oikein, että mä nautin siitä, katsoa hänen toimintaansa. Mun pitää lisätä vielä tähän, että mun mielestä hyvän ohjelman mulle tekee se, että mä rakastun tai ihastun jotenkin siihen hahmoon. Että mä haluan seurata tämän hahmon kehitystä. Oli se sitten reality tai oli se sitten fiktiivinen, mutta se joku hahmo on semmoinen, että siitä on tehty niin mielenkiintoinen. Ja musta se on huippu, miten ne osaa kyllä käsikirjoittaa niin kuin tosi TV-sille, realityinkin. Että silleen ne rakentaa niin draamakaaria, että mua alkaa kiinnostaa tämän ihmisen elämä. Joo. Niin se on, se on mulle semmoinen tärkeä. Joo, kyllä. Petja, sä olet tämän suomalaisen suositun, erittäin suositun Elämäni biisin äiti, voiko näin sanoa? Voi. Kehittäjä, luoja. Kyllä, niin. Kerropa, miten tämä konsepti, tämä formaatti syntyi? Se syntyi vahingossa. Eli 8 vuotta sitten olin Kyproksella kollegoiden kanssa kirjoittamassa ja viettämässä marraskuista viikkoa vielä lämpimässä. Ja siellä vietettiin iltoja pikkukylässä pienessä hotellissa, ei ollut oikein mitään tekemistä. Ja kuunneltiin musiikkia, juteltiin, kerrottiin tarinoita, saattoi siinä aina olla muutama viinipullo siinäkin illanistuja ja sitten ratoksia. Siinä kun oli muutama ilta sitä samaa pyöritetty, niin sitten tuli tarve keksiä ikään kuin jotain uutta, jotain muuta. Siinä oli vähän semmoista henkeä, että porukan kundit oli lähdössä sinne tutkiin paikallisia baareja, joita oli ehkä yksi, se oli tosi ankeen, niin oli pakko siis oikeasti keksiä jotain, että ei kun täällä on lämmintä, kivaa, pysytään täällä. Ja vilpittömästi siinä siis syntyi tämä idea, että yhdistetään elementit, lempimusiikki Spotifysta, perustelut sille, mutta tehdäänkin niin, että kuunnellaan ensin ne biisit ja arvaillaan, että kenen lempibiisi olisi ja sitten jokainen kertoo, että miksi tämä on mun lempibiisi. Ja siinä se sitten syntyi. Me oikeasti niin kuin kirjoitettiin biisien nimet lapulle ja pudotettiin ne pipoja ja nosteltiin sieltä. Ja se oli siis niin hauskaa, että sitten sitä jatkettiin muutama ilta. Palasin Suomeen, olin töissä tuotantoyhtiössä, olin kirjoittanut fiktiot ties kuinka kauan. Ja jotenkin alkoi raksuttaa, että tässä saattaisi olla viihdeohjelmakonsepti, yhteys Yleen, ja Yle silleen niin kuin laimeesti innostui ja lähdettiin pohtimaan tätä aihetta. Ja 2015 sitten kuitenkin Yle tilasi siitä jo pilotin, päästiin tekemään semmoinen koeversio aiheesta ja aika monta vuotta sitä siinä sitten pyöriteltiin, kunnes 2019 päästiin tekemään ekaa kautta, joka ei ollut vielä live, että se oli silloin niin sanotusti live on tape. Mutta perusidea on edelleen se aivan sama, mikä siellä Kyproksella toimi, että se kun sen eli ja hengitti läpi sen jännityksen, että arvaaks ne nyt, että tämä mun biisi tulee. Mä muistan vielä, että mun biisi oli, tai sitä pelattiin monta kertaa, mutta eka Elämäni biisi oli Samuli Putron Elämä on juhla. Ja mä niin mietin, että tunteeks nämä ihmiset mut niin hyvin, että mä paljastun, näkeeks ne mun ilmeistä. Ja se kaikki se kuumotus ja jännitys, niin tavallaan pystyi sen sitten. Se kantaa edelleen. Joo. Kyllä. No mitäs Koki, miten sun lähtee ideat näihin sun ohjelmiin? Mistä kaikki inspiraatiot ollaan? Mistä kumpuaa? Se lähtee mun mielestä tosi paljon vaan siitä, mistä itse tykkää. Joo. Ja sitä pitää vaan sitä intuitio, sitä pitää vaan kuunnella, koska kaikkea on jo tehty. Joo. Niin sit sitä pitää vaan miettiä, että tai no kaikkea on tehty, mutta aika lailla. Ja sitä pitää vaan miettiä, että mitä mä rakastan ja minkä takana mä itse seisoin, mitä mä itse kuluttaisin, mitä mä itse haluaisin nähdä. Joo. Ja minkä sortista sitten ehkä puuttuu tämän hetken Suomen niin kuin mediaskenestä. Ne. Niin sitä sitten alkaa tekemään, mutta se on niin kuin pakko lähteä sit omasta jonkun sortin intohimosta. Että ei siitä, että mä tarvin nyt, mun pitää keksiä nyt taas se $1,000,000 idea. Niin se on väärä lähestymistapa mun mielestä. Joo, mä ihan samaa mieltä, että se innostuminen, että se jossakin niin kuin värähtää niin paljon, että mun on pakko päästä kertoon tästä ideasta. Ja siis mullahan on puhelimessa lista vaan noteissa, että mitä kaikkea ideoita on. Ja sitten aina välillä ammentaa sieltä, että voisiko tätä käyttää tämänhetkisessä ohjelmassa. Ihan pienistä ideoista ihan sellaisia valtaviin konsepteja. Ja ne tulee aina iltaisin, kun menee nukkumaan. Ja sitten sieltä kirjoittaa sen ylös ja sitten se on siinä. Ja sitten sitä niinku tutkii ja kaivelee ja sitten sanoo jollekin. Ja sitten se keksii siitä jonkun hyvän spin-off-version, joka on vielä parempi kuin se alkuperäinen. Ja vahinkojen kautta, niin kuin just kuultiin, niin syntyy
tosi paljon asioita. Ja tuo kiinnostakin, että miten siitä hyvästä ideasta edetään sinne tuotantoon, että minkälaisia portaita siinä on, joita kulkea. Miten se konkreettisesti etenee niin kuin tuotantoon ohjelma? No mä voin sanoa nyt, niin kuin, koska Ylellä on töissä, niin se, meillä on ihanaa semmoinen, että meillä on kerran kaksi vuodessa pitsauskierros. Joo. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että henkilökunta pystyy itse ehdottamaan, kuka tahansa, ei tarvitse olla esiintyjä, mutta kuka vaan voi ehdottaa ohjelmaideaa. Ja voi olla podcastista ihan TV-ohjelma. Ja sitten sitä, niin kuin se pitsataan tällaisille esimiehille ja sitten siitä saa vihreätä valoa, että tehkää demo, tehkää joku näyte. Ja sitä kautta itse on saanut tämän Gogin kantabaari-ohjelman, mikä nytkin pyörii, niin silleen mä sen sain. Joo, okei. Okay. Mä oon ollut niin monessa mukana, mä oon nähnyt niin monia tapoja, että mä en oikein tiedä, miten mä tuohon vastaisin, että kun on ollut tekemään niin kuin valtavia mukana hankkeissa, jos tietää heti, että on miljoona hankkeja, sitten ihan pienissä ja joissakin, joiden kehittely on kestänyt 5 vuotta ja jotkut, jotka räpsähtää puolessa vuodessa, niin siinä ei niin kuin, mä en tiedä, mitä mä osaisin tuohon sanoa. Ehkä mä palaan tuohon noin, että se oma innostus on elintärkeää, koska jos ei sitä ole riittävästi, niin se prosessi on liian raskas, sitä ei jaksa. Tulee liian paljon kysymyksiä, liian paljon epäilijöitä, liian paljon rahoitusvaikeuksia. Tulee. Ja itsekin alkaa epäilemään ihan varmasti jossain vaiheessa sitä kehitystä. Aina itse on sille, ei tästä tule mitään. Ja fiktiossa tulee aika usein, mitä enemmän siinä on rahaa, mitä isommat kansainväliset tavoitteet, niin tulee eteen niin sanottu development hell, joka me kirjoittajat tunnetaan oikein hyvin ja sen läpi jaksaa painaa ainoastaan, jos uskoo siihen ideansa silleen hulluna. Ja tietenkin täytyy ehkä vastaan vähän ohi kysymykseen, mutta on tosi tärkeää, että rinnalla on ihmisiä, varsinkin se tuottaja, joka kannustaa sua, jolle saa soittaa illalla ja itkeä ja raivota ja haukkua muita välillä, kun raivostuttaa. Joku, joka painaa eteenpäin, joka tehtävä on, niin kuin, koska kyllä se on varsinkin fiktiossa niin isot rahat, paljon isot panokset. No, mikä se tuottajan rooli on niin kuin konkreettisesti tällaisessa TV-produktiossa? Mitä tuottaja tekee? No, kyllähän tuottaja, mä en tiedä, sanoisin väärin, ennen kaikkea vastaa budjetista, mutta se on tietystikin totta, että kyllähän hän on se ihminen, joka vastaa siitä, että se raha, mikä hankkii sen budjetin ja vastaa siitä, että se käytetään oikein. Ja sitten mun mielestä hänen hyvin tärkeä tehtävä tuottajalla on palkata oikeat ihmiset siihen tekemään niin kuin niille paikoille, että on niitä sitten 3 tai niin kuin meidänkin Elämäni biisitapauksessa lähemmäksi 100 ihmistä toimimassa, niin siinä on niin paljon vastuunkanteja, että hän vastaa siitä, että ne ihmiset toimii yhteen. Ja toki siis luo sitä henkeä siellä ja samaan aikaan tutisee, että budjetillisesti kaikki menee hyvin. Mutta sekin riippuu hirveästi just, että kuinka suuri tuotanto on. Että meidän kantabaarissa on meillä tekijöitä, on monta, mutta verrattuna ei ole 100 niin kuin Elämäni biisissä. Niin sitä, että sit tuottajan harteille saattaa tulla muitakin vastuita, castingia tai näitä vieraslista, buukkauksia, kaiken maailman ylimääräisiä juttuja. Mutta se on mun mielestä, tuottaja on elintärkeä siinä, että se on se tuki ja turva niin kuin kaikille siinä työryhmässä. Kyllä. Aina voi mennä sen luo. Ja sit piirre, mikä tuottaja on, musta ihanaa on se, että sille uskaltaa sanoa mitä vaan. Että se voi olla jopa, että tiimi hengessä on jotain vikaa, niin sille voi aina mennä sanomaan. Ja sitten koetaan vaan ratkaista kaikki ongelmat. Ja hän on sellainen rauhallinen ja ratkaisukeskeinen. Niin ja just toi, ehkä hän niin kuin pohjimmiltaan tosiaan on se hengen luoja, koska vaikka olisikin tosi iso tuotanto ja tuottaja siellä tuskin näkyiskään, niin hän on kuitenkin se, joka vastaa siitä, että millaiset ihmiset siellä sen hengen luo. Kyllä. Hei, puhutaan television tulevaisuudesta vielä tähän loppuun. Millaisena te näette? Nyt on paljon reality-tvtä tehty. Mitä ajattelet draamakäsikirjoittajana? Mikä jatkossa tulevaisuudessa lyö läpi tai valtaa alaa? Miten kehitys kulkee? En ehkä äkkiseltään osaa vastata kovin selvästi, mutta sellaisen havainnon tuossa tein, kun sairastin koronaa ja katsoin kaikkea, mitä televisiosta tulee, jota en yleensä tee.
Ja sitten mietin, että minkähän takia, mitäköhän on niitä syitä, että meidän elämäni biisi pärjää niin hyvin. Niin mulle tuli siis aika vahvasti se fiilis, että kun me Suomessa ostetaan noita formaatteja ulkomailta, niin istuuko ne sitten aivan täysin kuitenkaan tähän meidän kansanluonteeseen? Et mehän ollaan aika sellaisia niin kuin vakavia ja meidän huumori on outoa. Se on, me ollaan vähän kummallisia, aika lakonisia. Ei me tykätä hihkoa ja huutaa. Me osataan kuunnella. Sitten mä mietin sitä, että meillä on aika paljon semmoisia niin kuin formaatteja, jotka ei ihan istu tähän televisiotarjontaan. Ja mä ajattelin, että mä uskon itse siihen, että kuitenkin se niin kuin suomalaisuus siinä ohjelmatarjonnassa niin on semmoinen, joka kantaa, jolla saadaan katsoja. Ja toivoisinkin, että siihen kanavat luottaisi ja uskaltaisi enemmän tilata omilta tekijöiltä ohjelmia, kun napsasta sieltä niitä formaatteja ja koittaa, että josko tämä nyt toimisi. Joo. Vastasin vähän ohi, mutta sainpa sanoa. Ei suinkaan. Todella hyvä. Niin mun mielestä hyvin vastattu. Kyllä. Ja siihen pitää aina miettiä se kohdeyleisö. Ja tässä tilanteessa Suomen kansa on kohdeyleisö. Ei. Ja mitä me halutaan nähdä, on me halutaan samaistumispintaa jollain tavoin. Ainakin mun mielestä se on se, mitä mä niinku tykkään katsoa. Niin no paitsi Game of Thronesissa ei nyt paljon samaistumispintaa ole. Mut se, että et kyllä huomaa, että enemmän ja enemmän tällaiset niinku oikean elämän tarinat Suomessa, minkä takia Huutokauppakeisari toimii tässä maassa, on se, että se on hyvin aitoa se, niinku, se maakuntaelämä. Kyllä, siinä, kyllä. Hän on tosi nähdään. Suomalainen. Niin, joo. Kyllä. Ja tällaiset persoonat ilmeisesti. Katja Stoll on... No Katjakin mun mielestä edustaa sitä semmoista lakonista mustaa huumoria, että... Ja se elämäni biisissä siis juontajana Katja Stoll. Kyllä. Joo. Sisäinen rauhahan on, ja se on ollut semmoinen, mitä itse olen joutunut oikeastaan kehittämään, koska mä oon aina ollut, mä oon aina itse rakastanut jenkkiohjelmia, mä oon rakastanut showta ja isoa ääntä, ja ennen mä tein sitä asioita isommin, ja... Musta se oli kivaa, mä en ymmärtänyt ehkä, miksei tää toimi. Mä oon alkanut huomaamaan sen, että nyt itsekin vanhetessa on rauhoittunut ja on suomalaistunut vielä enemmän. Ja, ja on huomannut, että se puree, mitä oikeastaan rauhallisempi on ja sellainen lakonisempi, kyllä. Niin se vaan puree paremmin. Eikä se tarkoita sitä, että mä oon joutunut muuttaa mun persoonallisuutta, vaan mä oon vaan etsinyt sieltä sen, niin kuin sen oikean minä ja rauhoittanut sitä showta. Kyllä. Hei! Kiitos teille. Mä olisin halunnut jutella teidän kanssa vielä pidempäänkin, aika nopeasti tämä puoli tuntia. No meni kyllä tosi nopea. Joo. Tosi paljon kiitos. Kiitos, että tulitte vieraaksemme. Kiitos teille. Kyllä kiitos teille. Oli kiva tavata tälle. Samoin. Ja kiitos katsojille todella paljon. Hyvää syksyn jatkoa. Kiitos. Tiedätkö sä, kuka tää henkilö on tässä kuvassa? En nimeltä, mutta on tuttu naama. Gogi. Gogi. Tiedän, mutta nyt en muista nimeä. Kyllähän se tuttu, se on meidän entinen oppilas. Alkoiko G-llä ehkä? Gogi. Olisiko toi Gogi? Sen sukunimi on maailman vaikein. Se on Gogi Mavrumikhalis. Hän on mun lapsuuden ihastus. Joo. Gogi. Missä sä tunnet tää henkilö? Yle-kioskista. Yle-kioski. Se oli Saakkareissa Roomea. Instagramissa.
Yle, onko se Yle Kioski? Varmaan Yle Areenasta tai jostain. Ajattelin Salkkareessa aikoinaan nykyään Yle Kioskella. Yle Kioskin toimittaja. Sillä muistaakseni se pyörittää jotain omaa ohjelmaakin. Venlan voittaja ehkä, elokuvatyyppi. Se yritti tuonne Kalleen viime viikonloppuna puhua itsensä jonon ohi Teemu Pakkalenin kanssa. Mä näin.